Mitenhän lie tuo Veskun kukka ja vihannes tämä hortonomihomma on, hän on asentamassa noita kukkaruukkuja tuolla. Vesku, kuinka tämä asennushomma sujuu? Hyvin. Jaa. Telineet on asennettu. Jaha. Joo. Täällähän on. Sitten tämä vennetetty. Jaha. Näin. Jaha. No niin, sinähän näyttää olevan ihan tukeva teline. On. Voi, onpas. Ammattitaidolla. Kyllä, ja tuollakin on purkkia. Miten tämä nyt näin nopeasti kävi tämä homma? Täällä on ja sielläkin on. Sitten tämä kissan teline tulee kierrätyskäyttöön. Ai jaa, mutta eikä siihen, ei ne tuohon telineeseen, ei se kestä varmaan. Kestä, pieni tulee ylös. Aha, jaa. Näin. No niinpä on. Ja Saapa nähdä, kestääkö tuo. tämä tulee sitten. Aha. Sillä tavalla, että se on kauniin näköinen. No niin. No niinpä onkin tuo oikein sieltä. Sitten tässä on semmoinen, että ne on sarvia. Iso tulee tähän. Ahaa, no niin. Ja katsotaanpas sitten, minkä näköinen siitä tulee. Joo, näitä meni näin. No niinpähän on. Eikö kun hieno? No tuli, kyllä. Kiitokset vaan. Nythän se vasta alkoikin heinäkuussa kesää täällä. Niin. Kiitoksia Vesku asennuspalvelulle taas kerran. Minä voin tulla naisille asentamaan. Varmasti naisille.